No morjesta vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas, ja tervetuloa jälleen kerran Clone Drone in the Danger Zone -pelin pariin. Te olette tykänneet tästä todella paljon, joten hei, totta kai mä haluan tehdä teille lisää. Ja meikäläisen kuulokkeet meinaa tippua päästä, joten laitetaan niitä vähän syvemmälle näin. Ja koska story mode ilmeisesti on keskeneräinen, siihen ei ole vielä tullut mitään uutta, niin lähdetään kokeilemaan tuota endless modea ja katsotaan miten siinä käy. Mulla on aika ruskea vai oranssi? Oranssin ruskea robotti tällä kertaa. Katsotaan vieläkö meikäläisellä skillsi tallella ja osaan pelaa tätä peliä. Oho, no niin, niitä alkaa näistä. Niin tässä on vissiin... Joo, tässä on näitä eri tasoja, että vissiin kun me pelataan niinku pitemmälle, niin niin me päästään vaikeammalle tasoille pikkuhiljaa. Nähän niinku hyviä nää... Niinku nämä jousipysyukot, kun ne ampuneet omia robotteja täällä. Jotenkin musta tuntuu, että mun kannattaa ehkä mennä tappamaan tämä ensin, koska jos tuo vahingossa ampuu mua, niin se on Ripperino yhdestä osumasta, joten ehkä mä en tuossa riskä. Ripperino sulle vai Ripperino teille. Meillä on oppinut pelaamaan, kuten huomaatte, pikkuhiljaa, nyt tulee finish him! Hahaha, sinne meni. Joo, katsotaan. Mä en muista, mitähän niitä, mun mielestä ne kloonit on tosi hyvä tollanen niinkö upgrade, mikä kannattaa ottaa. Ihan vaan sen takia että ne kloonit, kloonit pitää huolta, peli ei loppu yhtäkkiä vain kesken. Katsotaan mitä muita upgradeja meillä on. Katsotaan mitä sitä sanoo, mitä ne sanoo. Mä en ehtinyt lukea mitä ne on sanoo, mutta vissiin tänne tulee lisää miekkamiehiä. Katsotaan. Otetaan tää hetkinen, uskotaisin mutta kloon. En mä vielä uskota kloonia, mä otan tää, että mä voin niinku blokata noita nuolia, niin ne ei sitten tapaa mua niin helposti, koska no nuolot on vähän ikäviä just siinä mielessä, että kun sellainen yksikin osuisikin selästä. Okei, selkä ehkä vähän huonosti sanottu, mutta yksikin osuu, niin se on Ripperino saman tien. Tää on hyvä, kun juoksee vaan tältä sivulta, niin nää niinku ainakaan nää ihan ekat niinku robotti ei osaa yhtään blokata vielä. Siis kattokaa, mä niinku, ei niinku mitään, ei mitään vastusta. Aivan liian helppo. Come on. Vähän haastetta ihan kiva saada. Mä olisin muuta ottaa tätä mikkiä ihan näin vähän lähemmäs, noin se näkyy siinä kamerassakin. Mulla tosiaan tää kaiku on hyvin ikävä, mutta tää keksi jotain, miten mä saan korjattua tän kaiun, mutta jos on lähempänä, niin se ehkä ei ihan niin paljon kuulu sen mikkiin. Joo, katsotaan mitä me... Tällä kertaa nyt otetaan tää klooni, koska mä en viti alkaa säästelemään tässä klooni-upgradeissa ihan vaan sen takia että... Sitä ei koskaan tiedä, milloin joku tippu taivalta lasermikan kanssa ja vetää meikäläisen niin keskeltä kahtia. Mä en halua aloittaa alusta sen takia. Mitäs täällä on? Oho! Täällä on joku täällä on jotakin ihmeen vasarheepuja. Oho! Ja ne muuten lyö kovaa. ei niistä mitään vasta siltikään. Noin helppo! Noin Promising. Ei mit... Come on! Ne oli vaikeampia, ne on niinku nyypätkin, miekkaukot oli vaikeampia kuin te. Come on. Kyllä, minä menen tänne hissiin. Voisikohan tätä bugittaa, että hyppäisit äkkiä pois ja niinku hissi sun maasta, mistä on hissi alapuolelle jonnekin. Mä veikkaan, että ei toimis varmaankaan. Katsotaan, upgrade available, mitä me tällä kertaa uskaltaa ottaa. Musta tää jetpack on ihan kiva. Tällä jetpackillä pääsee aika nopeaa, niin pääsee karkuun ja pääsee hyökkäämään niin tällä tavalla, niin mun mielestä jetpack on hyvä. Bovi on vähän mitä on, koska no ekolalla vielä sillä ei oikein mennä osua mihinkään. Tosin tuo spideri on ihan hyvä. Okei, täällä on näitä bovi-tyyppejä. Joten Ripperino sulle. Totta se kuoli, mutta kyllä sillä niin meni keskeltä kahti, niin pakkohan se on. What's up? Ui, että tuo oli muuten aika lähellä. Ripperino, ei olisi kannattanut mennä siihen. Mitä? Miten tuo ei kuollut tuohon? Miten tuo selvisi tuosta? Ja miksi se on spideri hyökkää niinku nytte omien vihollistensa päälle? Ei niinku mitään järkeä. Hei, mitäs meidän sininen miekkaukkeli? Et sä miekkaukkeli vaan jousipysukkeli, se ei muuten kuollu vieläkään. Toi että... Näin. Siis nää on niin ärsyttäviä, kun oikeesti täällä oikeesti saa juosta ihan kunnolla. Onneksi noin sen verran niinku noita kehittyneempi, että niillä ei oo noita... Niillä ei miekkaa nuilla vielä. Ja vanha kunnon spider! Menepäs nyt siitä, hei! Noin, siitä ensimmäinen, siitä toinen. Ja siitä kokonaan. Oho. Ups, ootko mulla mennyt jalkaa tossa? Please don't! Mulla on jalka vielä tallella. Ripperino sullekin vaan. Easy peasy lemon squeezy. No niin, sinne meni. Mä tuun hakemaan teidät vielä jossakin vaiheessa siellä ylhäällä. Siellä. Mä en tiedä, missä tuo teidän juontopiste on, mutta mä tuun löytämään teidät. Voinko näitä rikkoa TV:t? Ei, nää on niinku aika kestäviä nämä TV:t, jos nää ei mene niinku rikki tollasesta lasermiekasta. Mä en taaskaan ole nähnyt lukea, että mitä tän on tulossa. No ehkä se ei toivottavasti haittaa, katsotaanpas. Täällä on hetkinen. Mä haluan ottaa
Pitäisikö? Mä otan energiaa 2. Mä mietin, mä osin tuon Bovia yrittää unlockata, sillä siis ekallahan Bovilevillä ei paljon mitään mun mielestä tee, mutta tuota, sitten kun meillä se saadaan niin isommat arrovit ja se aikahidas jo tämän tyyppistä, niin sitten alkaa pikkuhiljaa olemaan ihan hyödyllistä. Nyt alan taas näitä ihme vasarajäpiä, moi miten menee. Ei niinku, ei mitään, ei niinku mitään vastusta. Sain vaan niinku, siinä meni 2 yhtä aikaa, siinä meni toiset 2, sain mä kohta... Oho, tuo on ehkä vähän hyvin ikävää. Miten sulla ei mennyt käsi poikki? Mä aika varmaan asun sun käteen äsken. No ei se mitään. Sinne meni. Oho. Ei viiti mennä liian lähelle, kun nuo vasarat niin törkeän isoja, että ne on varmaan niinku räjäyttää tämä koko robot, jos menee koskemaankaan. Mutta tähän asti tää meni tosi hyvin tää peli, hei. Niin ei mitään haastetta. Noniin, mitä nyt tulee noita archereita aika paljon, eli tota, päivitetään meidän block arrows tuota ominaisuutta, niin me vissiin tota, jos on 90 astetta, niin se on vähän tuossa niinkö eestä blokkaissa, se on 180 niin ilmeisesti suori niinkö kokonaan tästä eestä. Mä en tiedä miltä tuo kuulostaa, mä en ole edes testannut tätä hommaa, mutta veikkaa, että no isompi alue, mitä blokkaa, niin ei tarvitse jatkuvasti olla kyttäilemässä joka suuntaan. Moi, miten menee? Oho, menisikö ampua mua, hä? Oho, sekin meni paremmin kuin ootin. Älä vaan sano, että tuo viimeinen ukkeli. Ei tuo voi olla viimeinen. Näittekö pitäisi olla haastavia, hei? Näitten niinkö... Ei mitään järkeä. Nää niinkö ihan helppoja ollut tähän asti. Juostaan meidän robotin luokse. Katsotaan, miten me halutaan ottaa. Mä haluan ottaa ton Bovi. Sen jälkeen voin päivittää Bovia niinkö sairaan paljon paremmaksi. Kyllä. Tuo Bovi on varmaan ihan hyödyllistä, kun se ajan pystyy pysäyttämään, ne nuolet on tosiaan ihan jättimäisiä, niin niillä ehkä osuu jopa johonkin. Tuntuu, että muuten ei osu. Ja mikä me ollaan kultatasossa tällä hetkellä. Oho! Täällähän on näitä. Tuon piti olla niinku se Pro Elite robotti, mutta se kuoli niinku samaan tien. Se kuoli heti ensimmäisenä. Oho! Moro, lyökää tämän. No just noin teidän pitää tehdä. Lyökää ne kaverit hajalle. Älkää meikäläistä lyökää ne kaverit hajalle, hei. Siinä on muuten iso. Oho, siinä on iso punainen miekka ukko, mutta ei ole niinkö siitäkään ole mitään vastusta. Hei, moi, miten menee? Älä lyö! Ei. Onneksi mulla on se klooni, hei. Onneksi mulla on tää klooni. Tää klooni on vaan niin hyvä. Toi on hyvä, kun nuo isommat, nuo kehittyneimmät hammer-tyypit, ne pystyy heiluttaa eestäkään tuota niitten vasaraa ilmeisesti, niin se on vähän ikävä ottaa siitä turpaan. Moi. Eli tuo on niinku punainen tyyppi, moi. Joo, miten me... Oh, ei se osaa tosiaan väistääkin. Sekin on aina ikävää. No hei. Lyökää toisiaan, niin älkää lyökää mua. No niin, just noin. Sinne. Sillä meni vaan jalka, come on. Ei se tuosta pitänyt vielä kuolla. Sillä meni vaan jalka siinä, hei. Minä olen vielä täällä tapellut niin yhdelläkin jalalla, hei. Test, come on. Ottakaa oppia mestarista. Ja nyt kun mä sanon tuon, niin mä varmaan kohta kuolen ensi roundilla. Mutta onneksi tota... Mä tosiaan aina pyrin pitämään vähintään yhden kloonin täällä niin tallessa. Niin. Jos mulla menee jos mä niinku kuolen, niin mä pidän sitä jotain niinku suosiolla vaan kloonin tonne seuraavaksi, koska siinä tässä voi kuolla ihan mihin tahansa, niin aina on hyvä olla siihen varautunut. Ja täällä on niinku näitä bovittajia ihan mukavasti ja... Miten tuo kuoli mun helposti? Hei. Tää menee liian intensiiviksi tämä homma. Oho! Mitä? Siitä tulee niinku... Oh. Ei! Aivan liian lähellä. Nää pommit on aivan liian törkeitä. Mä en niinku yhtä tiedä, mistä mua ammutais kaikkialta, niin mä en oikein voi torjuakaan tätä hommaa. Samalla tavalla. Joo, sain mä sen jalan tuossa. Mä saan vissiin jalan sen täältä. Tuo! Ei! Tuo! Miten tuo ei osunut muhun tuon niinku tuon tyypin lyönti? Tuo oli niinku... Ettekö te osaa tähätä? Et niinku ei tuolla lähimaallakaan minuun osua tuo nuoli. Mutta ei se haittaa. Please, älkää nytkään osuiko muuhun. Mä oon niinku niin ripperinno täällä. Sut mä niinku tuhuan tästä ihan vaan sen takia tuota, että... Oho. Ihan vaan sen takia tuota, että se on niinku niin ärsyttävä kaato. Tuo sun pommeihin! Joten no thank you. Siinä menee sinä. Ja tuota... Nyt mä en saas kääntää selkää näille niinku näille nuolityypeille tästä, koska se on ripperinno. Ja missä vaiheessa ne osaa miekat? Niillä oli miekat joillakin noilla niinku archereilla. Moi. Mulla on enää yksi jäljellä vielä. Voi ei, miten minä pääsen tuonne kuolematta? Voi ei, tää tulee olemaan tosi vaikeeta. Tai sitten ei. Ehkä, katsotaan, vielä voi kuolla. Osut sä? Oho, sä melkein osut. Osut sä uudestaan? Ei, sä melkein osut. Hei, osut sä nyt muhun, hei. Osu. No ei sitten. Miten sä et kuole? Die already. No niin, sinne meni.
nyt äkkiä jetpackillä pakoon. Olen oppinut virheistäni, se on kyllä kieltämättä melko tärkeä taito. Nyt tulee archereita, jetpack-potteja, kaikkea mahdollista. Tähän vaikuttaa jo tosi lupaavalle. Mä haluan kasvattaa meidän nuolien kokoa. Kai mulla on se klooni. Kyllä mä muistin klooni josta aikaisemmin. Mahtavaa. Me ollaan niin pro tässä hommassa jo. Oho, siellä noita tulee. Mikäs toi on? Mikäs toi kuningas on? Okei. Okay. On hyvä jetpack-robotti, se meni niinkö, vei itsensä tollaseen niinkö sahan luoksi. Nää niinkö nää archerit ampuu vaan niinkö kavereitansa täällä tyyli. Toimii. Ja nää niinkö hakkaa ja ampuu kaverit. Mitä? Mit? Siis pitikö se jotenkin se miekka sille yllällä ja sitten niinkö veti muhu suoraan sillä tavalla? Mitä tossa oikein tapahtuu? En edes itekään tiiä, mutta moi. Pysykää suosilla kaukana, älkää tulko tänne riehumaan. Moi. Joo, oho, se oli, mutta tuokin oli mun tosi lähellä. Sitten kun te ootte ampunut näin, niin mä ammun itekin teitä. Noin. Oho, sulla meni vaan jalka, älkää, ui, että. No ei vissi osaa hypätä nuo robotit tänne niinku ylemmäs, niin se on meikäläisen etu. Kait, eh. Okei, mitä, just kun pääsin sanomassa, niin kylläpä ne taitaa osalta. Moi, äläpä käytä sitä jetpackia. Et käytä sitä jetpackia, älkää kun tuu tänne, hei. Ja siitä lähtee tuo. Oho. Moi. Älä käytä sitä jetpackia, hei! Pitääkö mun tuhota sitä, ennenkin sä tajuat sen, että älä käytä sitä jetpackia. Miten tää ei vielä loppunut? Mistä täällä oikein ammutaan, hei? Täällä on niinkö ääni kuuluu, mutta mä en näe ketään tai mitään. Asun tuolla. Hei! Ehkä mä asun sun. Boom! Headshot! Finish him! Sinne meni. Helppoa kuin mikä. Harmi vaan, että meillä se klooni taas meni, niin me joudutaan tuhlaamaan meidän upgradeisiin kloonin käyttöön, koska no, te näitte mitä tapahtui. Mutta ei se mitään. Mark 3 Swordsman, eli nyt tulee niin jotakin oikeesti, nyt tulee niitä kunnon pro miekkaukkoja tänne meikälässä vastaan. Tähän menee oikein lupaavan huonosti. Voi ei. Ospa näillä hahmolla enemmän niinku HP:ta tai jotain, mutta sitten se ei niinku enää niin siistiä. Mihin mä uskallan mennä? Mä en halua mennä. No kai, mä oon pakko mennä tänne. Joo, miten menee? Jos mä oon tällasen niinku kunnon riviin noita, niin osukaa tuo kenenkään. Jos johonkin osu vissi. Jos mä nyt vaan torjun näitä niinku näitä nuolia täällä. Tää on muuten tosi ahas. Oho, tuo muuten osuu muhun. Mä oon ihan varma, että osuu muhun. Moi. Te ootte huonoja miekkaukkoja, mutta teissä silti on vähän haittaa, niin mä en sen takia uskalla tehdä mitään. Oho, mä niinku tuhuan teet niinku teidän omilla näillä nuolilla. Easy peasy lemon squeezy. Mitähän muuten käy, jos mä ammun tuollaista NS Pro miekkamista täällä, niin osaako se väistä? Näköjään. Oho, se torjuu sen muuhun takaisin. Siisti. Moi. Miksi tuo osuu tuo? Mä niinku katon ihan täysin niin hyvin kuin pystyn, niin tuo ei niinku, ei näin mukaan vaan osuu siihen. No ei, nyt se osuu. No niin, headshot. Jos mä nyt teen. Jos mä ammun sen näin, se torjuu se, jos mä torjun sen takaisin, niin se. Okei, me torjutaan näitä loputtomasti. Oh no, hei, tipu sinne, hyvä, just sinne, mitä? Oikeesti, ja nyt kuolette, niin te noops. Oikeesti, kattokaa tuota robottia tuolla allalla. Absolutely roskaa, niinku nuo romumetallia, ne ite hyppäs tuonne. Mun ei tarvitse tehdä paljon mitään niinku nuittenkaan eteen. Kyllä, mä olen vielä ihminen, en oo muuttunut robotiksi. Mikäs nyt tulee? Spider-Ron! Okei, me saadaan uusi hämähäkki tänne niin riehumaan meidän kanssa. Mahtavaa. Mä otan tällaisen upgrade, että aika vähän hiastuu, kun mä tähtään tällä nuolella, niin ehkä mun bovittaminen helpottuu vähän. Katsotaan, toivottavasti. Okei, tuollahan tuo näkyy oleva. Voi ei! Tää on niin kuin, oi että tuo mutta oli ikävän näköinen. Tuosta ammun niin. Mitenkä? Oho! Hei! Moi! Teidän ei pitänyt olla täällä. Hei, menkää pois. Noniin, sinne meni ihan easy peasy lemon squeezy. Onko siellä vielä joku tyyppi? Finish him! Se hyppäsi. Se niinku melkein väisti tuo homma. Se oli niin lähellä, mutta ei ollut tarpeeksi lähellä. Täällä on täällä miekkaukkoja. Eikö boviukkoja, anteeksi, tuolla ylhäällä kiinni jonkin verran, niin ei hirveesti viiti alkaa riehumaan niiden kanssa. Tuo muuten näyttää aivan jättiläiselle tämä tyyppi. Toivottavasti nää bovityypit ei saa mua. Please don't kill me. Täällä on muuten pitkät jalat, mutta se voi olla vähän hankala hakata noita. Please, no. Ei nyt te savien luokse, please.
Pystymään niinku tästä alkaa ampumaan niinku tuo. Osuuko? Ei osu. Hitto. Pitäis saa nuo pois, kun nää on niinku, en mä oikein voi tehdä mitään niinku, kun nää niinku ampuu mua tällä poveilla. Onneks on noita niinku äänes nyypä artsereita vielä, niin ne ei hirveesti vissi osaa väistää näitä, mitä mä teen. No, mulla energia tarpeeksi. Antakaa energiaa enemmän. Jos mä torjun vaan näitä niinku nuolia, niin osuiskohan ne, kimposkohan ne takaisin tuonne niinku näiden tyyppien luokse. Come on. Ampukaa nyt. Oh, yrittäkää osua, hei. No, ammutaan sitten tosta. Finishi, mutta on vissi osuva jalkaa. Mut kyllä se tippu alas sentään, hei. Tuota on mulla. Ui, että! Pystyn mä tuosta osumaan noin. Siinä menee yksi. Sitten onko näitä enää? Niin kyllä vaan, eikö ole, kyllä se taas kuolehan kunnolla. Joo. Eli nyt on vissi enää vaan yksi tällainen niinku archeri jäljellä, se on tuolla. Antakaa, anna energiaa. Noin, yes. Ja noin. No, ainakin, mä en tiedä, onko ne kuoliko ne molemmat niinku tuolta ja tuolta, mutta ne ainakin tippu alas, se on ihan riittävästi. Ja nyt mun pitäisi vissiin vaan saa jalat tuhottua tältä. Eli niinkö, miksi tuo aika muuten ei hiastu nyt ollenkaan? Mitä tämä on? Miksi tämä aika ei hidastu? Se on ihan se on helpompi tähän, jos tuo aika hiastu, niin kuin sen pitäisikin. Tuo jalka on vissiin ihan kestävämpi niillä aikaisemmin. Okei, nyt se hiastuu. Ah, okei, tuo vissiin ajan hidastuminenkin käyttää energiaa, joka saattaa selittää vähän. Mut tuota, oho! Tuossa on vissiin aika mukava tuo räjähys niin kuin alue, mihin tuo osuu. Miten tämä pitäisi saa tuhoa tuota jalka? How is one even supposed to... No niin, ai nytkö se... Ah, okei. Okay. Se ei suostu vaan kaatumaan. Tää ei vaan niinku suostu kaatumaan tämä tyyppi. Kaajupa nytte, hei. Sulla on niinku... Mä oon vetänyt niin paljon sun... Oh, ui, että mä niinku ite tippunut. Mä en... Siis kulkeekohan tuossa sinulta sahoa vaan? Miksi tuossa niinku... Tuossa on se alue, missä sahoa pitäis kulkea. Miksi ei niitä näy missään? Mitä tää on? Tota... Jos mä vaan ammun suosiolla sun silmät tästä, niinku tuohon yksi. Ja sitten toinen niinku tuohon, niin käyköhän mitään. Okei, tuoltuko se? Se vissiin tuhoutui, mutta tuota... Okei, täällä on vielä joku yksi arseri jossakin. Mä muuten varmista, että tästä tulee kunnon romumetallia. Tuolta kuuluu niinkö näitä... Ah, okei. Okay. Hei, miten menee? Vanha kunnon tuttu kuoma. Sinne menisit sinä. Victory. No kukaan epäilykään mitään muuta. Oliko mulla kloonia nyt? Mä tohtu, mulla on klooni. Please sano, että mulla on klooni. Jes, onhan mulla tää klooni täällä ottamassa. Kuinkahan pitkälle tuota me ollaan nyt päästy tässä? Kuinkahan pitkälle me ollaan nyt päästy tässä niinkö miten se sanois niinkö, kun tässä oli se pronssitasosta, oli vissi kultataso jossakin vaiheessa tällä, niin ollaankohan me vielä kultatasossa, vai ollaanko me päästy jopa pitemmälle? Koska me ollaan kuitenkin aika monta leveliä voitu tähän asti. Oho, siinä on ihan mukava pyramidi. Tää muuten aika hiastuu ihan järkyttävän paljon nyt tällä mun uudella upgradeilla. Siistiä. Näin sen pitää ollakin. Näin, oho, hupsist, ei, tämä ei ole hyvä, jos mä kaajun ampumaan bovilla, niin se ei todellakaan hyvä, oi että hyvä, just nuin sun pitää tehdä, älä osu muuhun, please, älä osu muuhun, on mulla, mitä, osuiko se tuohon, menikö tuo oikeasti kuolemaan, miten tuo kuoli, mihin se kuoli, mä en niinku yhtään nähnyt, no ei varmaan haittaakaan, hyvä vaan, sinne menit sinä, vieläkö meillä on täällä, vielä meillä on tää spider tuolla oottamassa. Oli niinkö paras hammerbotti tähän asti, se kuoli aivan niinkö ihan itestään, voisi sanoa. Kuolikohan tuo, riittääköhän tuo? Oho, no ei, oho, siellä on joku miekkaukkeli, hei. Mä mut tuohon, niin kuoliko se nyt? Sinne meni, aivan helppo. Ja tuolla on muuten tollanen pro-robotti. No ei sitä mulle mitään vastusta, niin tosta, no oho. Kyllä se osaa vähän blokata. Hei, miten menee? Mä asun yhden kerran suun, se mitä riittää, hei. Mä asun kaksi kertaa suun, kolmas kerta riittää, hyvä, just näin. Nää on ihan hienonäköisiä nää levelit, kun nää muuttuu ihan mukavasti, niin ihan mukavasti, kun tää pelityyli vähän vaihtelee sentään. Ihan kiva. Ja nyt voitais tuota ottaa upgradeiksi tuota, me saadaan vielä isompia arveita. Mitäs tänne nyt tulee? Okei, nyt tulee niinku hammerbotteja niinku vissiin aika... Hammerbotteja aika paljon, mä veikkaisin. Toivottavasti ei, koska mä en tykkää se hammerbotteista. Kun niillä on niin iso se hammeri ja sitten ne vetää sitä eestäkäs niin nopeaa, niin sitä ei oikein tuu mitään. Okei, tää näyttää jo tosi kivalle. Oikeesti, tää näyttää niinku aivan superkivalle. Lyö, please, älkää tulko tänne. Please, stay away. Hei, voinko mä tästä ampua? Finishim, tuossa tuplat. Okei, mä suun jonkun sen käteen vähän sen, mutta katso, toivottavasti ei se riitä mitenkään. No hei, ei se mitään, mä oon uudestaan sun. Älkää väistäkö, hei. Meneekö sinne? Oho, ei. Lyö käteen kavereita, hei. Älkää mun päälle käykö. No pitääkö mun oikeesti finni, pitääkö mun näyttää miten... Oho! Mulla meni käsi tossa. Ei tainnut käsi mennä, mutta mä otin vahinko. Mä en voi käyttää enää bovia. Mä en voi enää vaihtaa tohon jousipyssyyn. Toimii.
Mitäs tyyppi? Mitäs tyyppi on aivan järkyttävä iso vasara? Lyö siitä hyvää. Siitä lähti ensimmäinen sun kaveri, siitä lähti toinen, siitä lähtee kolmas. Oho, ei lähekään kolmas. Siitä lähtee kolmas. Ei lähekään. Älkää, miten sä oot torjunnut hyvin? Älä torju, hei. Ei tässä on niinku mitään, tää ei liian helppoa mun, sä meet torjun noin. Harmi, kun mä voin, hittikö mä voin tuota bovia oikeesti ottaa käteen, sitä on tosi iso apu. Moi. Hyppä sääkö vielä sitä yhden kerran. Just no. Oho, miten mä oon niinku niin yllättynyt, että mun ei mukaan osu meikäläisen, no niin. Juu, tuota noin. Mä oon yhdellä jalalla ja mulla tuota... Mä oon yhdellä jalalla ja mulla on käsi rikki. Että tuota, se on ripperiin aika pian. Moi. Mutta mä en siltikään kuollu! Miten mä en kuollu? Miten tää on mahdollista? Mulla on yksi jalka poikki, yksi käsi poikki ja tää menee... Ai katso kuinka hitaata tää menee! Mä en tiedä, mutta musta tuntuu, että mun on hyvä investoida uuteen klooniin, koska mä en varmaan kovin paljon vahinkoa tee tuossa ensi niinkö rundilla. Rooftop party, mitä sekin meinaa. Meillä on niinkö, me voidaan enää yksi klooni ostaa, jonka jälkeen tuo niinkö menee täyteen tuo homma. Kyllä, miksköhän mä teen kloonin? Miksköhän mä keksin tehdä kloonin itselleni? Mikähän tätä saattaa selittää? Noni, tuota, hyppä, jes hyvä. Oho, just, oho. Okei. Okay. Täällä on jetpack-juttuja ja täällä on kaikkia muitakin hauskoja tyyppejä. Moi! Kuten näette, niin klooni oli ehkä ihan hyvä idea. Tossa ei ollut mitään mahdollisuutta tuossa enää. Mutta ei se mitään. Jos me tällä kertaa onnistuisi vähän paremmin. Tuo on aivan törkeä ärsyttävä tappaa tuo niinkö... OK. En sanonut yhtään mitään. En sanonut niinkö oikeesti yhtään mitään äsken. Te kuulitte vaan omien. Tää on tää bovia nyt hyvä, kun tässä tosiaan nää arvit on ihan jäätävän isoja, niin tää on nyt hyvä, kun täällä osuu johonkin, ja tää on tällä hyvä tähätä, kun tää aika hiastuu, niin ei tarvi jatkossa olla väistelemässä. Ja miten tuo yhtäkkiä niin mukaan ei kuollut tuo? Mitä se olisi tapahtunut? On mun varmaan tässä ottaa tää miekka, että mä mun torjokin näitä arroveita tästä. Oho! Mitä se olisi tapahtunut? Menikö mulla käsi poikki, vai mihin toi nyt oikein osuu? En tiedä, mutta tuota... Tässä tosiaan tää ajan hiasus käyttää tätä energiaa, niin ehkä mun ei kannata alkaa tähtäämään heti, kun mä saan sen energiaa ylipäätänsä alkaa tähtäämään. Ja mä yritän kimmuttaa näitä nuolia, mutta ei oikein mene niin kuin pitäis. No ei se mitään. Tästä helppo. Ja kohta tulee toinen helppo, nimittäin nyt. Easy peasy lemon squeeze. Tuolla yllä lavissiin porukkaa, niin mennään katsoa mitä siellä. Otetaan tuota vähän energiaa ihan sen takia, että mä voin käyttää jetpackia tai tuota bovia ja lähdetään sitten liikkeelle. Eli toisin sanottuna nyt, ja mä olen 14 diamondissa. Oho, moro, mitä ukkeli. Hauska päivä. Onko tää näköjään kuolla aika helposti tähän boving? Tää on niinku tuo jetpack, kun se menee jetpackillä, se pitää sitä miekkaa yllälleen, sitä ihan järkyttävän vaikea yrittää väistää. Miksi nää, niinku, nämä juontajat on hiljaisia täällä? Oho, teitähän mukavasti täällä. Moi, miten menee? Tota, uskallan mä ampua bovilla teitä, en varmaankaan. Jep, en uskalla. Mut siinä meni ensimmäinen kaverinne, siinä menee toinen. Oho, osu, mitä? Mihin? Oho, sinne meni toinen. Nyt menee kolmas. Ja nyt menee neljäs. Oho. Helppo. Aivan helppo. Nämä taistelut menevät vaikeammiksi. Mä oon niinku diamondilla. Mä en tiedä, onko sitä vaikeampaa tai parempaa ollenkaan edes. Mutta tuota... Katotaan. Mä haluan tällä kertaa päivittää tuota meidän energian määrää, koska tuo energia tuntuu jatkuvasti olevan lopussa ja me ei voi ampua bovilla tai tietenkään millään tällaisella. Oho, täällähän näitä on titanium. Oho, tää on vissiin aika paha. Näin, kaikki kuolee titaniumissa. Oho, siellähän tuli jäätävän kokoinen robotti. Osaako tää torjua muuten näitä? Ei, mutta se ei osaa torjua noita, mutta se siltikään tuota... Se kestää aika hyvin näitä nuolia. Se on ihan ikävä juttu. Oi, miten... Ui, että! Miten sinä osuit? Miten sinä onnistuit siinä, hei? Mulla ei niinku kovin hyvin meettää tässä vaiheessa, kun mä oon niin järkyttävän hidas. Hei, tuota... Tästä ammutaan päähän. Okei, ei mennyt päähän, mutta se riitti silti tappamaan sen. Tuossa jotakin piikkejä, sen pitäisi kuolla siihen. Hyvä. Mahtavaa. Tuota, mitä muita ukkeleita täällä vielä on? Ampua tuo robotin tuosta vielä, koska se on hyvin ikävää nuo pommien kanssa. Oho, moi, älä lyö mua please, älä lyö mua. Ei oo reilua käyty niinku robotin päällä olla vaan yksi jalka. Ei oo oikeesti kovin reilua. Mistä täällä ampua? Tuolla on tuonne archeri. What's up? Noin. Siitä sitten, mä mietin, että vois mennä jetpackillä tän päälle, mutta tuota, ei oo virtaa vielä. Tähän mulla on virta, moi. Miten menee? Okei, jotenkin musta tuntuu, että tää on vaarallisempaa mulle kuin tuolle.
Meillä on molemmilla yksi jalka, joten katsotaan kumpi voittaa. Minä voitin! Victory! Tää onko mulla on yllättävän hyvin mennyt tää peli tähän asti. Voinko mä rikkoa tuota? Musta tuntuu, että taas on aika kloonille, koska yhdellä jalalla tappeleminen ei ole mikään kovin hyvä juttu. Eli mä menen, että mä varmaan kuolen heti, kun mä pääsen tuonne, niin ihan hyvä tätä varaa klooni. Näin. Ja enempää klooneja me oikeastaan saadakaan, joka on aika ikävää, mutta ei voi mitään. Eli me ollaan titanomikin. Mitähän käy, jos mä muuten pääsen tää titanomikin läpi, että pääsiköhän mä pois tältä paikasta, vai tuleekohan vaikuisena, että sä oot liian hyvää ja me tapetaan sitä tai tämän tyyppistä. En edes tiedä. Oho, tällainen isompi robotti. Sitä mä en ole kattelemaan sekuntiakaan, se lähtee saman tien pois. Oho, ei pitänytkään lähteä. Upsista. Oho, täällähän niinku... Jeps. Toi on toi jetpack-robotti, niin se on sellainen, että se pitäisi niinku saman tien saa tuhottua, koska kuten huomaatte, niin se on aivan liian... Sitten ei voi väistää tuolla minun mielestäni ainakaan. Ei voi väistää tuollaisia ikäviä liikkeitä. Moi, miten menee? Sinne menee yksi. Oho! Oho! Kaipa mäkin onnistuin jotenkin tuomaan mun miekalla tuon. Missä ne on muuten se jetpack-robotti, koska ei näy missään täällä? Asun tuolla. Antakaa mulle virta, että mä voin ampua sen. Niinkö... Tosta noin. Oho! Moi! Oi, hyvä! Just noin teidän pitää tehdä! Just noin kannattaa tehdä! Se on hyvä, kun saatte multa noita vihollisia pois, niin mä oon tyytyväinen siihen. Mutta hei, sinä olet mukava robotti ja sulla ei mennyt käsi. Come on, ei tää reilu, teitä on niin, kuinka monta teitä on niin yhtä tyyppiä vastassa. Ei niinku mitään reilut. Oho, nää vasaratyyppitkin osaa seurata jopa mua. Nyt ei archereita, miten tuo ei osunut muhun, moi. Tää ei ole reilua, koska mä löin tuolla miekalla. Siinä näkyy se jäljet ja kaikki, mutta se ei kuollut se löi niinku takas. Eihän tossa niinku mitä se voi tehdä. Tossa pitää vissiin valkaavaksi tekemään tosia epäreiluja pelejä, ampottelen kaukaa. Okei, sulla on vaan yksi jalka, se on ihan bonusta, mutta sä voit sitten väistellä mun liikkeitä, koska se ei oo kovin mukaan. Mutta hei, sinne menee sun kaveris kohta, kai. Menepä nyt, miten, kuinka paljon te kestätte näitä niinku oikeesti näitä meikäläisen juttuja? No sinne. Miten kattokaa, tuo on ottanut varmaan 4 osumaa nytten. Tuo varmaan 4 osumaa ottanut niinku tähän mennessä ja se ei vaan suostu kuolemaan. Noin. No, just noin. No niin, nyt se sentään kuoli. Ja sinä et väistä. Sun säilkö on ottanut varmaan 100 osumaa tähän mennessä. Mä en uskalla tulla sun lähelleksä oikeesti, oot aika pelottava oloin sun vasaras kanssa. Jos mä vaan niinku suosin, no niin, nyt mä voin hidastaa tätä aikaa, nyt mä Noin. Headshot! Mä mietinkin, että jos tuon selviää, niin tää peli on rigged. Aivan liian ei. There will be new kinds of robots. No näytä mulle uusia robotteja. Mä uskon, että mä oon nähnyt melkein kaikki, mutta ehkä mä en oo. Ehkä te ootte oikeassa. Ja Mulla ei oo ollenkaan tällä hetkellä... Hetkinen, nyt ajatus ei yhtään, kun mulla ei ollenkaan klooneja mahdollista edes saada. Voisi tarkistaa ennen kuin mä menin tuhlaamaan tuon homma, että onko vai eikö. Ei, mä oon käyttänyt kaikki kloonit, mitä mä voin hommata, joten nyt kun kuolen, niin se on oikeasti ripperiina. Ei siinä, katsotaan kuinka pitkälle me päästään. Tässä on tullut ihan mukavan pitkä video, kun tää näköjään meni vähän pitemmäksi tää meidän pelaaminen, kun mä ootin. Mutta ei se mitään. Mä tosiaan otin sellaisen niin upgrade, että me saadaan tätä energiaa nopeampaa ladattua. Oho! Tuossa on kyllä melkoinen surprise. Tai hei, siitä kuolepa nyt senkin hämähäkki. Selän takaa! Kuinka epärehellinen? Ei! Joo, hei, kuten näette, niin mä oon kaksi tällaista Endless Runia pelannut aikaisemmin, ja paras mihin mä pääsin oli 14. Eli nyt me päästiin pitemmälle kuin koskaan ennen, ja nyt kun tää pelikin alkaa jotenkin, kuten mä alan osaamaan tätä, niin tässä voi mahdollisesti varmaan päästä vieläkin pitemmälle. Mutta hei, tähän on ihan hyvä alkaa tätä videota lopettelemaan. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, pidittekö te tästä pelistä, haluatteko nähdä lisää tätä peliä. Ja totta kai, jos te pidit tästä pelistä, niin muistakaa heittää tykkäystä tälle videolle, niin se näyttää, että haluatte nähdä jatkossakin lisää tätä Clone Drone in the Danger Zone. Ja tosiaan kommenteissa kertokaa, pidittekö tästä pelistä, tai jotakin muita kommentteja, jos teillä tulee jotakin mieleen. Ja. Totta kai hei, jos olette vielä meikäisen kanavaa menneet tilaamaan, niin kannattaa pistää tilaukseen sitä tilaa-napista. Niin pysytte perillä meikäläisen uusista videoista sitä mukaan, kun niitä tänne meikäisen kanavalle tulee. Mutta joo hei, mulla ei ole mitään kummempia sanottavia tähän loppuun. Kiitoksia, että katsoitte. Pidemmittä puheitta, se on Glyffi. Morf!